Eipä hei. Hei, nyt kun mulla on tämmönen kädessä, niin mä ajattelin, että mä voisin tehdä tämmösen sohvapäiväkirjan. Ihan, että miten tää elämä tässä niinkö soljuu. Niin, mä kerron ensinnäkin tästä näin. Ei tiedättekö mitä, jos se mie tuttakaasin, niin mä oon kuollut tänne. Nyt se tapahtui, mie kaajoin tuolla noin. Kaikki osatkin sinkostusta pyörästä. Ja tuohon meni, ja nyt on rannet näyttää, että se pikkusen turpoaa. Kyllä se näköjään lähtee vähän paisumaan tuolla. Voi vitsi! Siinä kävi noin. No, sitten kun mä olin siinä upsahtanut, niin mä pikkusen aikaa siinä puhaltelin ja hengitin ja kävelin ees takaisin ja kiroilin ja huusin. Ja sitten mä ajattelin, että kuka mut tulee tätä hakemaan. No, mä olin semmoisen taipaleen päässä, että sinne ei olisi päässyt autolla. Sitten mä ajattelin, että no en mä nyt mitään soitettu, kukaan ainakaan helikopterilla tuu hakee, että ei se ole pikkusen nyrjähtänyt tuon käsiä. Niin minä pakaselta sitten pyöräilin tällä vissi. Minä pidin sitä, tässä on muuten viivotin sen takia, kun tätä kutittaa täältä näin, niin minä voin tuolla aina kynsiä sitä. Niin sitten minä ajelin sieltä pyörällä tälleen yhdellä käjellä näin, kun 12 kilometriä tulin kotiin ja siinä sitten pyörittelin sitä ja ajattelin ja no vähän se vääntyy, mutta ei pahasti. Mutta en mene lääkäri. Onneksi mulla on tämmönen lasta kotona omasta takkaa, kun sain äitiltä lainaa. Niin. Mutta onhan ne neandertalilaisetkin niin selvinnyt ilman lääkäriä. Ei ne kaikki ole kuollut. Ajattelin, että en lähde lääkäriin. Ja no sitten illalla alkoi kivut ottamaan vallan. Ja mä ajattelin, että no ehkä mun täytyy kuitenkin lähteä käyttämään se lääkärissä. Niin minä sitten menin lääkäriin. No poikkihan se oli tietenkin se käsi. No näin sinä sitten kävi. Mutta ei siinä mitään, niin mie sen lääkärin kanssa yhdessä laitan tämän kipsin. Olipa hyvä lääkäri. Näin komian värisen kipsinkin laitan, mutta mie en lähde LKS. En lähde. Niin sain kyllä ihan ikioman kipsin täällä. Lääkäri ihan ite on laittanut. Näin hieno. Mitä tässä on positiivista, niin se, että tämä on tapahtunut korona-aikaa, niin nyt kun mie en pääse kuntosalille, niin mulla ei tarvitse olla huono omatunto siitä, kun mulla on oikein hyvä syy siihen, että miksi mie en mene kuntosalille, mutta mun mies saisi kyllä opetella laittaa mun hiukset pikkusen paremmin. Ihminen voi tommosessa tilanteessa toimia aivan semmoisella ennalta odottamattomalla tavalla. Minä olen aina ajatellut, että jos mulle sattuu jotakin tuolla tuommoisessa paikassa, niin minä menen paniikkiin, rupean pyörimään siellä ja huon apua ja soitan kaikki maailman ambulanssit ja poliisit ja helikopterit paikalle, mutta ei sitä edes tuntunut, se oli se kipu, kävi, mutta sitten sitä vaan niinku työnsi itsensä sieltä liikkeelle ja varsinkin nyt kun on korona-aika, niin vielä enempi tuntui, että en halua mennä lääkäriin. Niin ei sitä voi tietää, miten sitä toimii semmoisessa adrenaliinimyrskyssä, kun se tulee sitten, kun sattuu oikeasti. Enkä olisi uskonut, että se on poikki se käsi, mutta ihan on poikki se. Tässäpä mä nyt sitten pitkästyn täällä koronakaranteenissa entisestään, kun en pääse enää edes pyöräilemään, niin katsotaan, miten pallo sekoaa. Tässä päiväkirjassa tulen kertomaan sitten myöhemmin, että mitä kaikkea sitä ei pysty tekemään, koska semmoisia tilanteita tulee yllättävän paljon. Esimerkiksi mun mies joutuu nyt laittamaan tämän mun tukaan, koska mä en saa sitä itse laitettua ja mä en halua, että se on auki. Mutta kiitos kun katsoit ja ota kanavat tilaukseen ja niin autat samalla myös minua selviämään näiden ankeiden aikojen yli. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille karanteeniin ja etätöihin ja etäopiskeluihin ja palataan asiaan. Hyvä, heippa!